Näin otat Maksumi-nimiseltä hevoselta suitset pois. Ensin avaat. Mikä remmi toi on? Leukaremmin. Sitten ota martingaali pois. Sitten avaa satulavyö ja pompi kummallisesti vierellä. Nosta satulavyö. Ota martingaali irti. Ota martingaali kaulan yli ja suitset samalla. Nyt silloin suitset on hevonen. Väistä. Käske hevosta väistämään. Tuhmaponi väistä. Sano sille tuhmaponi ja väistä. Sano huo ja ota satula pois. Näin. Otetaan hevoselta varusteet pois.